No niin, morjesta ja iltaa kaikille. Ja mä sain tossa, kävin tossa laitettamassa reppua kuntoon. Tästä repusta meni, tää hihna tosta meni hajalle, niin toi hihna laitettiin nyt uuteen uskoon, toi hihna tohon. Että nyt siinä on tommonen hihnasysteemi tossa. Se laitettiin kuntoon toi hihna tuossa. Mä nyt kuvaan kännykän, niin toi uusittiin nyt vahvempi tämä, että tämä ei luikahda tästä rikki tästä, irti tästä näin, niin nyt se on tossa. Kun sen saa sitten kiinnitettyä tähän näin, niin se tulee tähän rinnuksille sitten jo. Tämmöisessä tietyssä saunatakissa on nyt tässä näin, kun olen suihkuun menossa. On suihkuun menossa, niin semmosta, ja mun täytyy täältä äkkiä ottaa. Oi, no, tulis nyt kassi. Pakko saada äkkiä nyt hetkeksi kuivuu, hetkeksi. Mun on pyyhe, täällä olisi yksi pyyhe, tätä täytyy laittaa kuivuun. Mä oon käynyt uimassa ja venatkaas, mitä mä saisin teijät nyt jonnekin. Itse tää on hankalaa, mun on täälläkin tässä niin saatavasti kädessä, että mä en saa teitä yhtään mihinkään nyt. Ei mene pilalle mun uimahousut, märät uimahousut täytyy saada täältä nyt johonkin kuivuun, nyt kun mä menen suihkuun. Mä en saa tänne narulle niitä tonne narulle, mä en niitä saa, kun menen suihkuun. Niin. Mä laitan ne sitten tohon nyt hetkeksi kuivumaan. Kuivukoot hetkeksi siinä nyt, mä nostan ne sitten tänne narulle paremmin, kun olen käynyt suihkussa. Ja pyyhettä, mä otan toisen pyyhkeen pois. Täällä on pimeetä niin saatanasti, mutta ei voi mitään. Nyt tulee vähän valoa. Ja nyt tulee lisävaloa, näin. Niin heittelen uimapyyhkeeni tänne oven päälle. Miten tän yhdellä kädellä tänne edes saa, kun sun on toisessa kädessä on kännykkä ja niin miten se tänne sitten luikahtaa yhdellä kädellä. Koittakaa yhdellä kädellä. Suosittelen koittamaan vaan. Tarvii siellä naureskella yhtä, että eikö onnistu yhdellä kädellä, mutta koita itse kuvata videoa kännykällä samalla aikaa ja puhua. Teet videoa kännykällä, niin odotan sitä videoa, että teet videon, kuinka näytät, miten onnistut samanlailla, että tulee onnistuuko se yhdellä kädellä. Voin sanoa, että kyllä ärräpäitä voi lentää, kun ei yhdellä kädellä onnistu. Mutta ei siitä sen enempää. Nyt mä lähden kohta suihkuun ja sellaista painutaan ihan justiin suihkuun. Ja tämmöstä. Ja tossa mä lukasin justiin tossa äsken, että ja yhdessä paikassa luki, että ei tainnä tulla iltavideoa. No tässähän sitä tulee niin saatanasti sitä iltavideoa, niin ei tarvii kirjoitella, että ei tainnä tulla iltavideoa. Mutta nyt tulee. Näin, mutta ei siitä sen enempää. Sitten mä oon täällä sapuskoimassa. Mulla on täällä iltasapuskat menossa ja vedän tän naamariin tästä ja painun tän jälkeen suihkuun ja otan tosta iltanääkkeen ja muutamat näkkileivät tästä vielä ääntä kohti ja sillä mennään. Mutta ei tässä sen kummempaa, niin oikein mukavaa iltaa kaikille, oikein mukavaa keskiviikkoa kaikille. Muista, kyllä se viikonloppu teille sieltä vielä kolahtaa sitten vielä, mutta näin. Ja sitten tossa, kun mä olin lenkillä, niin sieltä vastaan tuli, mä en tiedä oliko ne stalkereita vai mitä ne oli, kun vastaan tuli, kun mä olin tietä ylittämässä, niin sieltä oli heti autosta, että mikä mies? Ja kännykkä kävi sieltä autosta, kännykkä kävi, heti oli kännykkä kädessä ja otetaan kuvaa niin saatanasti, kun minkälainen on ylittämässä tietä, niin heti otetaan autosta kännykällä kuvaa niin saatanasti. En tiedä sitten luikahtaako se ylilautaan, mutta ei siitä sen enempää. Näin, mutta oliko Nyymi vai Jonne, mutta ei siitä sen enempää. Mutta näin siinä kävi, että heti otetaan kuvaa, kun meikäläinen nähdään, että sellaista salakuvaamista harrastellaan. Mutta ei siitä sen enempää. Mutta nyt mä jatkan tätä illanviettoa tässä ja oikein mukavaa iltaa teille kaikille. Ja pidän lippu korkealla ja tanko liukkaudessa ja omat riitä ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Koita jaksaa ja pärjäile. Hymyä huuleen!